Tervehdys. Tänään olisi taas uusi jakso ja uusi päivä ja lähdetään purkaamaan takakseliä täältä vasemmalta puolelta. Otetaan vetoakseli irti ja katsotaan mitä tuossa vastaan tulee, mitä kaikkea puretaan ja edetään sen mukaan. Mutta takapäätä tässä parhaillaan koko ajan puretaan ja ei sen ihmeempää höpötystä, lähdetään duunaamaan. Aloitetaan siitä, että otetaan ton vetarin noi pultit tuolta irti. Ja sit kun noi pultit on irti, siellä on semmoset liuskat, niin laitetaan ne paikalleen sitten siihen, missä olikin. Ja täällä tosiaan tossa navassa on napamutteri. Se on sieltä irti. Ja sit kun ton saa tiputettua tuolta, niin saadaan se tuolta välistä pois. On noin vetoakseli pulti kyllä niin kovaa kiinni tossa, mitkä menee tuonne perälle. Otetaan tässä välissä toi pakoputkista pois. Se on kokonaisena pätkänä tuonne pakosarjalle asti. Mä nyt otin sieltä pakosarjalta ne 4 pulttia irti. Siellä vähän ahas liikkuu, niin mä näytän nyt sitten, että mistä kohtaa mä ne on irrottanut. Ja sitten otetaan siitä kannakkeesta ja sitten takana ne kumityynet, missä on kannakkeet, niin otetaan irti se pakoputkisto sieltä. Niin saadaan sitten lisää tilaa ja otetaan sitten toi akseli vissiin perän kanssa kokonaan alas. Saa sitten pöydällä otettu irti, ne on niin jumahtaneet oikeasti kiinni, että mulla varmaan yhdestä meni sitten kulmatkin. Pitää katsoa, että miten ne saa sieltä tehjänä. Tuohan vetari pyörii siinä mukana, niin olisi pitänyt irrottaa silloin alun alkujaan, kun lähti purkaamaan. Mutta tässä teille vinkkiä, että totta kai ne alkuu vaikka löysäksi, jos meinaatte irrottaa. Mutta otetaan tuo putki nyt. Tuosta kun näkee, niin on noin 4 mutteria otettu irti, mitkä menee pakosarjalle. Sitten täällä laatikkoon menevä kannake. Tuosta 2 pulttia irti. Sitten tosiaan tuolla on toi kannake ja tuolla taaempana on myös toinen, niin otetaan nekin irti. Voi olla, että vähän heikosti tosta näkee, mutta täällä on toi kannake. Pitäisikö mun mennä tonne auto alle taas? Noin, nyt on toi irti. Nää kannattimet on tässä tosiaan aika hauraat kans. Oh, tipahtaa toi. Nyt olisi tosiaan toi putki tosta alhaalla ja saatiin vähän lisätilaa. Ja mun on varmaan tää Suomeen jatkettava, koska mulla akku taas finaalissa. Mä luulin, että tää on ladattu, mut eipä ollutkaan, niin ei mitään, seuraavaa päivää, niin jatketaan siitä. Tosiaan tuo lambda voi ottaa joko tosta irti, tai sitten tosta liittimestä. Tää tämmönen, joka pyöräytetään tosta auki, ja sitten vaan vedetään pois. Katsotaan, jos me saadaan se tosta esillä. Vähän ahdasta paikkaa. Mutta tuolla näkyy toi liittimen toinen puoli ja mihin se tulee kiinni. Joo, nyt mulla on tässä parhaillaan meneillään tää taka-akseli irroitus ja mä otan tosiaan perän yhteydessä sen, koska mä en saanut noit pultteja nyt irti, niin mä otan sen sitten, kun se on tuon lattialla, niin mä saan paremmin tän vetari pidetty kiinni, kun lähden noit pultteja irrottaa. Mut tosiaan, mitä kaikkea tästä pitää nyt irrottaa, niin täällä on yksi mutteri, se otetaan irti. Sitten siellä on semmonen peltilevy, mä näytän tästä. Eli tossa on toi mutteri. Ja täältä sivuilta, tuolta helman puolelta, otetaan tommoset 2 pulttia tosta kohtaa irti. Ja se käytännössä estää tätä tippumasta täältä. Eli se pitää ottaa irti. Sitten jaruletku. Tuolta jaruputki, se oli mulla niin ruostunut tuolta kiinni, että mä leikkasin sen tuolta irti. Sama käsijarruvaijeri, tääkin oli ihan jämähtänyt tonne kiinni, ostetaan uudet siihen. Niin otettiin se tosta irti. Ja täältä kun jarrut on kaikki veke ja ei oo mitään niin pitämässä kiinni. Tosta otetaan toi liitin irti.
toinen puoli sama homma. Ja sit meillä on tuolla perän kiinnitys tossa kohtaa. Tuolla toi tukikumi, siitä pultti irti. Ja sit aika lailla toi tipahtaa ja totta kai siis kardaani pitää ottaa myös veke. Ja tossa on mulla kardaani irrotettu. Se on tuonne perään neljällä mutterilla pultilla, tosta otetaan noin irti. Ja toiselta puolelta, tuolta laatikopuolelta otetaan noin 3 pulttia. Ja keskeltä toi menee sitten kahti niin sanotusti. Ja se on irti, niin sitten mahtuu toi perä tulemaan. Tai siis tää taka-akseli. Ja tosta nyt mulla aika lailla vapautettu. Mä en tiedä, rojahtaako sieltä. Saattaa vähän varovasti. Vähän jeesaa tonne kampeen. Noin. Mut mä otan sen siitä irti ja lasken se tuohon alas. Nyt meillä on tää taka-akseli ja perä tässä lattialla. Tossa kiinnitys. Toisella puolella samassa kohtaa. Sitten tosta tukikumista. Toi perän tukikumi. Siitä on kiinnitys. Ja sit tosiaan tuolta noi kardaanipultit. Ja se riittää meille, että me saadaan toi koko taka-akseli tosta sitten alas. Ja totta kai sitten kaikki noin jaruletkut ja vaijerit, mitkä tosta menee ja putket, niin ne pitää irrottaa ja ABS-tunnistin ja sen semmoista. Mut nyt on tää meillä pöydällä ja tääkin sitten jossain vaiheessa kunnostetaan ja maalataan ja sen semmoista. Nyt meillä on täällä hyvin tilaa täällä takana. Tosiaan tosta tulee toi jarruputki tuolta keulilta sivuun pitkin. Se tulee tuolta ja tosta se jakaantuu sitten tonne takajarruille. Tosta vetää mutkan ja toi letku menee sitten, siitä tulee putki ja toinen menee tosta toiselle puolelle. Nää oli niin heikos hapes, että nää kaikki on gluusittava. Sitten olisi tosiaan toi tankin irrotus seuraavaksi vaiheessa ja toi polttoaineen täyttöputki, se otetaan tosta irti. Sitten meillä on tossa yksi pultti, toisella puolella myös pultti ja tossa keskellä on pultti, niin ne otetaan siitä irti ja sitten totta kai letkut, mitkä menee vielä tuolta tonne kiinni, niin nekin otetaan veke. Ja tosiaan katsotaan sitten, kun tankki on alhaalla, että minkälaiselta näyttää ja minkälainen oli ottaa pois. Tää penkin, mikä tää penkin kisko, mihin tulee toi penkki kiinni, niin tuolta otetaan noi kuuskolopultit, tai siis kuuskulma-avaimella lähtee noi pultit tosta, 4 kappaletta löysätään. Noin, niin tää lähtee ihan täältä. Tolle työntämällä sit, kun meillä on noin löysät. Tää laitetaan sivulle. Ei saatana, sit käsi vähän oikeesti. Pitää varovasti ottaa sitten. No, täältä noin pultit. Katsotaan sitten pumpulle menevät liittimet irti, jos sinne nyt menee. Mä en tiedä, että minkälainen täällä on toi. Otetaan ne sitten sieltä irti vielä. Nyt on noin luukut tosta irti ja tossa on tommonen tiiviste ja tosiaan aika heikossa hapessa on tosta noin liitoskohdat. Ne on ihan ruostunut puhki. Tuolta otetaan tarvittavat liittimet ja noin letkut irti. Niin sitten ei ota täältä mitkään kiinni, kun lähtee tankkiin pudottaa. Ja tuolla puolella on kans yksi liitin, niin otetaan se siitä veke. Polttoaineen täyttöputki on tosta klemmarilla kiinni, se löysätään ja sitten toi otetaan tosta pois toi kumiletku. Täältä se on ihan työntämällä tosta kiinnikkeestä pois. Sitten tossa kohtaa on yksi pultti, mutta toi on ihan mätä tuolta toiselta puolelta, niin se lähti nyt messiin tosta. Ja tosiaan tuolla on toi kuminen, tommonen, onko se istukka vai mikä toi on, että tulee tohon ympärille, mut se täältä pujotetaan pois. Ja tosiaan, onks noin nyt huohdeletkut? Niin tuolla on 4 kappaletta sellaista
muovista mutteria noilla ruuveilla. Ja nyt otetaan toi tosta veke. Noi. Yes, hyvät näyttää. Ja täällä on meillä ruostetta ja letkua ja niin, nää nyt te otetaan tuosta irti vielä ja nää menee tuolta. Meneekö nää nyt sisäkautta vai mistä, mut ne pujottaa veke. Tuolta noi oli jo poikki, että näihin mä en oo koskenut, että täällä on kolme letkua. Ja tosiaan aikaisemmin kun tuot luukulta katsottiin, niin nää menee suoraan tonne tankin tonne liitoksiin tuolta korin läpi. Mut nyt meillä on tää täyttöputki tästä käytännössä irti, että tää voitais työntää tuolta ja nyt meillä on tää, tosta otettiin toi yksi letku irti, toi toinen päähän oli ihan murentunut, niin täyttöputki otettu veke tosta ja päästään paremmin tänne kaikkiin reikiin sitten käsiksi. Täältä aika hyvin on rapistunut, et pitää kaivaa kaikki tosta irti pois eestä. Mut joo, täältä on aika lailla nyt vapaa ja nyt seuraavaksi mä otan noi pultit tuolta irti ja sit tiputetaan toi tankki. Tuolla kulmissa oli vielä yhdet pultit. Pultikot, mutterit, ne otettiin vielä irti. Toisella puolella oli pultti, toisella puolella mutteri. Ja sitten toi polttoaine suodatin, otettiin tosta veke ja noi letkut, mitkä tosta meni. Ja tosiaan yksi oli ihan ruostunut puhki. Tosta näkee. Niin noikin putket on aika lailla uusittava. Tossa meillä toi tankki makaa. Ja sit meillä on vielä noi letkut tosta irti, niin saadaan tankki siitä veke kokonaan. Et sen varassa se enää. Tankki olisi nyt irrotettu ja ei kyllä tosiaan mistään parhaimmasta päästä, että menee kyllä tää tankkikin ihan uusiksi ja sitten letkut ja putket ja mut nyt se on irrotettu ja meillä on tuolla aika lailla nyt tää takaosa riisuttu, että tuolta vielä jarruletkuu ja putkee pois ja siinä ei sen kummosempaa sitten ja noita lämpöpeltejä, niin päästään sitten tää takapäästä hiomaan kaikki paljaaksi. No niin, nyt on tosiaan taka-akseli ja tankki otettu irti ja tommosta pientä, eli noi lämpöpellit ja jarruletkuu ja jarruputkeja on vielä, ne pitää ottaa irti, sit päästään hiomaan peltiä sieltä paljaaksi, nähdään missä kaikkialla hitsattavaa. Etupäästä sitten otetaan kans jossain vaiheessa noin alustan osat irti. Konetta me ei oteta, laatikkoa ei oteta irti. Katsotaan sitten missä järjestyksessä edetään. Tää jakso oli tässä ja kiitos kun katsoit tänkin videon, niin me palataan taas ensi videolla ja se on tältä kertaa, morjes!